Heipä hei arvoisa videon katsoja. Kyllä, se tapahtuu taas, ei enää niin yllättäen. Google pettää aina ja nyt heidän viimeisin esimerkki tästä tulee tässä. Tärkeä päivitys Google Kuvat-palvelun tallennustila käytäntöön. 1. kesäkuuta 2021 alkaen korkealaatuisina varmuuskopioidut uudet kuvat ja videot kuluttavat Google-tilisi maksutonta tallennustilaa suluissa 15 gigatavua, mikä on yleisesti Google-tilissä oleva ilmainen tallennustila, mitä ne antaa käyttöön. Halusimme ilmoittaa asiasta sinulle hyvissä ajoin. Muutos ei vaikuta aiemmin varmuuskopioimasi sisältöön, mikä on hyvä juttu. Tarkista varmuuskopiointiasetukset Google Kuvat sovelluksesta tai sivustolta kaikilla käyttämilläsi laitteilla, niin näet, vaikuttaako muutos sinuun. Tämä muutos ei koske Pixel 5 ja sitä aiempia laitteita, eli Pixel-sarjan laitteita. Kyllä, eli nyt sitten rampautetaan Google Kuvat, mikä on toisaalta ymmärrettävää, ja mennään siihen kohta. Mutta jatketaan. Miksi teemme tämän muutoksen? Google Kuvat mahdollistaa sen, että sinä ja yli yksi, eli yli miljardia muuta käyttäjää varmuuskopioitte jopa 28 miljardia valokuvaa viikossa. Tämä muutos auttaa meitä vastaamaan tulevaisuuden tarpeisiin ja sinua tallentamaan entistä enemmän muistojasi. Mä en oikein ymmärrä viimeistä kohtaa tuossa tekstissä. Auttaa meitä vastaamaan tulevaisuuden tarpeisiin ja sinua tallentamaan entistä enemmän muistojasi. Ja ne kertoo, että sulle tulee vähemmän mahdollisuuksia tallentaa sinne, jos et sä osta lisää levytilaa Googlelta. Ei vaikuta nykyisiin kuviin ja videoihin. Kuvat ja videot, jotka on varmuuskopioitu korkealaatuisena ennen 1. kesäkuuta 2021, eivät kuluta Google-tilisi maksutonta 15 gigatavun tallennustilaa. Ja tämä on hyvä juttu. Kun mä ensimmäisen kerran luin pelkän otsikon yhdestä uutisesta, mitä mä en kyllä enää muista, mistä mä sen luin, mutta se oli tuolla MeV-palvelussa, joku sen jako sinne. Ja niin siinä mä rupesin heti miettimään, että jaha, että tuleeko tässä nyt se, että näillä miljardeilla ihmisillä, jotka on tavaraa laittaneet, niin yllättäen sellainen tilanne, että tili menee lukkoon, koska siellä on taatusti yli 15 gigatavun verran videoita ja kuvia. Mutta näin ei sentään ole. Mutta se on se, että jatkossa se levytila tulee olemaan kiinni siinä, paljon sulla on vapaata levytilaa siellä Google-tilillä, johon sä oot linkittänyt sen Google-kuvat-palvelun. Ja tämä itse asiassa muuttuu, tämä sivu per tili, että riippuen sitä, että mitä sulla on täällä, niin tässä on vähän erilaiset tekstit. Tässä nyt on, mulla on tämä testaajaukkelin tili tässä, niin 14,8 gigatavua tallennustilaa jäljellä. Näet arvion siitä, miten pitkäksi aikaa tallennustilasi riittää, kun lataat kuvia ja videoita säännöllisesti muutaman kuukauden ajan. Mulla ei ole täällä testaajaukkelilla oikeastaan yhtään kuvaa Google Photosissa. Okei, mä voisin tuosta näyttää, miten tää sit mun perustilillä, missä on 20 gigatavua, mä en edes tiedä mistä se on tullut, niin siellä sitten kerrotaan, että arviolta riittää 4 vuodeksi 20 gigatavua, mutta siellä ei ole kyllä vapaana 20 gigatavua. Siellä on käytössä 20 gigatavua yhteensä. Mutta siellä on myös sit Gmailit, siellä on Driveit ynnä muut, että paljon mulla nyt, no ne sanoo, että tuo riittää, mutta no. Sinulla on vaihtoehtoja tallennustilan hallinnointiin.
Kesäkuussa saat uuden ilmaisen työkalun, jonka avulla voit tehostaa maksuttoman 15 gigatavun tallennustilasi käyttöä etsimällä ja tarkistamalla sumeat, tummat ja muut heikkolaatuiset valokuvat. No miksei ne anna sitä heti, sitä työkalua? Miksi? Eikö se ole silloin kesäkuussa jo myöhäistä? No, jos haluat lisää tallennustilaa, voit ostaa sitä Google Onella, jonka lähtöhinta on euro 99 senttiä kuukausi, jolla saa 100 gigatavua. Me voidaan tästä klikata näitä muita vaihtoehtoja, mitä nämä nyt tässä näyttää. 200 gigatavua, 2 euroa 99 senttiä kuukaudessa ja lisää paketteja. Kympillä saa 2 teratavua, jonka nyt luulisi riittävän aika monelle, mutta kympillä 2 teratavua, niin se nyt ei hirveän halvalta teratavulta vaikuta. Ja sitten on vuosipaketti, niin hinnathan nousee sen mukaan, eikä ole alennuksia. Etkö halua ostaa tallennustilaa? Vapauta tilaa. Joo. Okei, siis tämä on mun mielestä sellainen medium-tason pettäminen. Eli meitä on kuitenkin totutettu niin kauan kuin Google Photos on ollut olemassa. Anteeksi, Google-kuvat, mun pitäisi muistaa aina käyttää suomenkielisiä sanoja tai nimiä näille, kun suomeksi tehdään videoita. Mutta joka tapauksessa niin meillä on opetettu tavallaan tämä, että me voidaan jättää puhelimet vaan lataamaan sinne niitä ihan mitä tahansa tiedostoja, että ei silloin väliä, että meneekö sinne niin kuin huonoja kuvia tai muuta vastaavaa, että jos sä haluat hallita niitä, niin sä voit sen tietenkin sieltä tehdä ja poistella mitä haluat, mutta sillä ei ole niin kuin merkitystä, että jos sä oot vaan hyväksynyt sen, että Google pakkaa niitä kuvia ja videoita tuolla tonne Google-kuviin, kun se lähettää. Tai sitten tietenkin, jos sä otat ne täysikokoisena, niin milloin Google ei koske niihin tiedostoihin millään tavalla, niin silloinhan se on aina ottanut sitä tallennustilaa sieltä Google-tililtä. Mutta se loppuu nyt siis. Ensimmäinen kesäkuuta 2021, niin kaikki kuvat, oot sä sitten pakannut niitä tai et, niin se tulee vaikuttamaan. Ja tämä vähän hassuu sillä lailla, että tuleeko sitten kuvista poistumaan tämä palvelu, että se pakkaa ne kuvat ennen kuin se lähettää ne sinne, vai tarjoako se edelleenkin sitä vaihtoehtoa, että Google voi vähän huonontaa näiden laatua, mutta se joudut silti pulittaa levytila. Okei, no onhan ne pienempi koko sinne tiedostot silloin, että joo, ehkä, mutta tuossa vaiheessa niin totta kai sä järkevänä ihmisenä niin käytät sit niitä täyslaatu tai täydenlaadun versioita niistä kuvista tuolla. Ja varmaankin ostat levytila, jos sä haluat tätä palvelua käyttää. Google joku pari vuotta sitten ehkä yhdisti Google Drivein ja Gmailin ja mitä näitä muita palveluita on, se oli vähän semmoinen kanssa, että meillä oli Gmailissa kai joku 5 gigatavua ja sitten oli justiin tämä 15 gigatavua Driveissa. Mutta yhdistämisen jälkeen niin se tavallaan se Gmailin 5 gigaa, ehkä muuten se onkin se, mikä mulla on tuolla, että se on 20 gigaa, niin ehkä se 5 gigaa onkin siitä Gmailista. Mä en tiedä, en ole varma, mutta se on kuitenkin nyt yhteistä tilaa. Ja nyt siinä tulee sitten vielä tämä Google-kuvat. Kyllä mä ymmärrän sen, että niitä tiedostoja tulee niin paljon, varsinkin nykyään video 4K-videoita. Kyllähän ne tilaa vielä, pakkaa ne tai ei. Niin vie todella paljon levytilaa ja
jos niitä tosiaan se miljardi ihmistä siellä on, niin jokainen voi miettiä itse. Mutta kuitenkin Googlen resurssit. Ja no, mitä olette mieltä itse tästä? Mulla on vähän tällaiset kaksijakoiset fiilikset tästä nyt, että mä toisaalta ymmärrän sen, mutta sitten mä en toisaalta haluaisi niin kuin sitä, että muutetaan jotain niin kuin tällaista hienoa. Okei, Pixel-phonein omistajat no, Pixel-puhelimen omistajat voi edelleen hyödyntää tuota toimintoa, mutta sekin, että vain pakatut tiedostot ei kuluta, mutta sitten jos sä haluat täydellä koolla lähettää, niin sitten se kuluttaa. Kaksijakoiset fiilikset on tästä. Tämä ei ole niin kova paukku, mutta tämä voi olla monelle kyllä siinä mielessä, että niinku se Google Photosin varmuuskopiointiominaisuus on vaan ollut hyvä. Ja nyt se sitten otetaan pois. Tämä tulee vaikuttaa myös sitten Google Workspaceen, eli vanhaan G-suiteen. Ja siellä sitten aina niin kuin domain kohtaisesti, niin se tulee vaikuttamaan jokaiseen käyttäjään. Mutta jos sulla on rajaton levytila G-suitessa tai Workspaceissa, niin silloinhan tällä ei ole vaikutusta. Sitten ei mitään väliä. Mutta jos ei ole, niin tämä on hyvä ottaa huomioon, että niin siellä voi käyttäjien omat tallennustilat sitten kyllä lähtee lapasesta aika äkkiäkin. Että, yrityksien on hyvä kiinnittää siihen huomiota, ellei tosiaan omista sitä rajatonta levytilaa. Ja sekin on vaiheessa vielä, että kun nyt G-suite vaihdettiin tähän Workspaceen, niin siellähän ei enää ole sellaista vaihtoehtoa, kuten esimerkiksi professionaaliversiossa, että siellä on rajaton levytila, jos sulla on yli 5 käyttäjää, tai jos sulla on vähintään 5 käyttäjää, niin sä saat sille domainille rajattoman tallennustilan. Ja sellaista tosiaan ei enää ole, niin miten meidän käy, joilla on. Toistaiseksi sieltä sanotaan, että kaikki jatkuu, että pelkästään brändäys muuttuu. Laskussa saattaa lukea Workspace, mutta kuinka kauan? Koska Googlehan ei voi luottaa siinä mielessä, että nämä asiat voi muuttua ja sitten sanotaankin, että sori, sun on nyt pakko valita näistä vaihtoehdoista joku, joka sopii sun yrityksellesi, mutta eihän siellä sellaista ole. Ja silloin kun ne teki sen muutoksen siellä, niin ne sanoi sitä, että me teemme tämän teidän vuoksi, että teidän on tätä helpompi ymmärtää näitä erilaisia paketteja ja muita, että teitä ajatellen me olemme tehneet tällaisia päätöksiä, että G-suitesta tehtiin Workspace ja sitten myöskin, että voit tallentaa, tämä auttaa sinua tallentamaan entistä enemmän muistojasi, vaikka todellisuudessa se todellakin tulee viemään sulta ne mahdollisuudet, koska sulta loppuu levytila kesken hyvin äkkiä. 15 gigatavua, videotiedostoja. Se on muutama hassu, vähän korkealaatuisempi video, niin sulla on tuo levytila täynnä. Ja se vaikuttaa sitten Gmailiin myös. Eli sulla menee Gmaili niin kuin kiinni. Se ei ota, vastaa enää mitään. Eli se menee semmoiseen read-only-tilaan. Sekin. Mun mielestä se on ollut niin älytöntä, että se Gmaili yhdistettiin, koska sähköposti on sähköpostia. Ja sitten muistetaan justiin tämä, että
Kun Gmail aloitti, niin ideana oli se, että älä koskaan enää poista mitään sähköposteja, että sä voit vaan arkistoida ne. Sitten oli tämä, että ei tarvitse poistaa enää koskaan videoita ja kuvia, että ne on aina tallessa. Että voit poistaa ne kyllä sieltä sun puhelimesta ja vaikka tietokoneelta, mutta ne löytyy aina Fotosista, että sen kun vaan sieltä sit haet, jos joskus haluat, mutta niin kuin että tällä tavalla ne pyörtää tota taas omat juttunsa. Et, joo, ja sitten on tosiaan toi, kun mä nyt taas vähän pompin, mutta tää nyt mun tapani, niin just tossa G-suitessa niin kun se muuttuu workspaceiksi, joo, workspace, eikä, joo, no kyllä workspace se on, niin kannattaisiko se sitten vaan lakkauttaa, että jos mä maksan sinne nyt 40 kuukaudessa siitä, että mulla on rajaton levytila, vähän päälle 40. Vai pitäisikö mun pistää vaan niin kuin sit tosiaan sopimus poikki ja tilata joku isompi nassi tänne näin ja rupean maksaa sitä sitten kuukausijärjissä vaikka 40 kuussa, koska mä en nyt kuitenkaan ole ostamassa mitään 2 teratavun levyä, vaan siellä on pikkirikkisen enemmän sitä levytilaa siinä vaiheessa. Että voiko siihen luottaa sinänsä, että kohta sieltä lätkästään niin kuin se lappu, että rajaton levytila on poissa, koska olemme päättäneet palvella sinua paremmin. Että joo. Mutta joo, en tiedä. Kertokaa mielipiteenne, kertokaa, miten te käytätte Google Photosia, käyttäkö ollenkaan. Mä en muuten käytä. Mä en käytä Google Photosia, koska siellä on ne tyhmät tiedostorajoitukset. Sä et voi laittaa sinne isompaa kuin 9 gigatavun videotiedostoa. Se ei upi sitä muuten sinne. Mulla menee drivea kaikki ja siinä oli muitakin tyhmiä rajoituksia. Sitten on just se, kun Google otti pois sen integraation. Että ennenhän se oli niin, että kun sä lähetät Google Photosiin, niin sä voit Drivein puolelta mennä myöskin sitten käsittelemään sitä tiedostoa paremmilla editoreilla ja muuta. Mutta Googlehan silloinkin päätti palvella meitä paremmin, että ymmärrämme palveluiden eri osat. Koska he olivat saaneet muutamilta käyttäjäryhmiltä valituksia, että he eivät ymmärrä sitä, että miksi Driveissa on tämmöinen Google Photos-ansio, kun Google Photos on kuitenkin ihan eri asia. Niin Google päätti sitten poistaa sen yhteyden niin kuin niistä palveluista. Ja kyllähän se pitäisi olla. Mä piti lopettaa, mutta enpä lopettanutkaan. Niin kyllähän se pitäisi olla niin, että jos tuo levytila on yhteinen, niin kyllä mä haluan sitten sellaisen käyttöliittymän, mistä mä pääsen jokaiseen sinne tiedostoihin näkemään ne tiedoston muodossa Gmailin. Mä haluan nähdä sen inboxin tiedostoina. Miksi sen haluaisi? Jos kerta ne on kaikki yhdistetty, niin tehkää sitten siihen yhteinen käyttöliittymä, josta mä voin käsitellä sitä sisältöä, miten mä haluan. Että ne pitää olla sitten niinku yhdessä paikassakin. Drivista voisi ihan oikeasti nähdä kaiken. Yksittäiset sähköpostit, niin ne on siellä tiedostona, tekstitiedostona, mistä pystyy niitä sitten katsoa sitä kautta, jos välttämättä haluaisi. Ja näin, että niinku, nythän niinku, ne yhdistetään, mutta tavallaan ei yhdistetä, koska se yhdistäminen ei näy sulla missään muussa kuin siinä, että sä oot koko ajan lähempänä sitä pistettä, että sun pitää maksaa Googlelle siitä käytöstä. No joo, on tää niin jännää taas. Mutta tässä se nyt on. Voi että, kun on hienoa. Lisätietoja.
Se antaa tämmöisen ohjeartikkelin, missä on nämä samat tekstit. Ennen ensimmäinen kuudetta, eli jos sulla on nyt paljon videoita ja kuvia, ja sä et ole varmuuskopioinut niitä, niin tunge ne nyt tuonne Google Photosiin sitten. No niin, niistä ei sitten kuluteta sitä tallennustilaa, mutta heti sitten kun tämä päivä alkaa, 1.6.2021, niin sitten sen jälkeen sinne lähetetyt tiedostot, videot ja kuvat, niin koosta riippumatta niin kuluttaa sitä tallennustilaa. Mutta ei tässä sitten sen enempää. Joo. Google pettää aina. Mitä tässä muuta voi sanoa? Ei tässä vaan voi. Kaksi asiaa, jotka se on nyt viime aikoina onnistunut jollakin tavalla mokaamaan. Kohta varmaan YouTubestakin tulee maksullinen, että jos sä haluat lähettää sen 4K-videoon, niin valmistaudu maksamaan. Näin minäkin varmaan. Mä veikkaan, että se premiumi, niin jos sä tilaat premiumin, niin sun täytyy silloin sulla on tavallaan oikeus lähettää sinne vaikka 4K tai 8K-kuvaa ja videoa, että se saattaa sellaiseksi muuttua. Mä en yhtään epäilisi, koska miten katsoo nyt, että miten tämä Google käsittelee näitä asioita tällä hetkellä, niin siihen varmaan mennään. YouTubestakin tulee maksullinen, mitä isompia tiedostoja alat lähettää sinne. Niin. Ja sekin on ihan ymmärrettävää. Mietitään jotain 8K-videoa, miten iso tiedosto se on muutamalle minuutillekin. 4K-videotkin on isoja, mutta ne ei ole hirveän isoja. Mutta siis no, sanoisin, että niitä pystyy vielä Google käsittelemään, mutta tosiaan kun 8K tulee, niin, ja sehän on jo osittain tullut puhelimiinkin, niin sit alkaakin tytisemään jossain ja paineet kasvaa siihen malliin, että varmaan menee siihen premiumiin sitten, että ostaa YouTube Premiumin, niin sitten saa sen uppimahdollisuuden paremmille tiedostoille, mutta toistaiseksi ne on ilmaisia siellä, onneksi, kun mäkin sinne nyt siirryin takaisin. No mutta täältä.